No niin, niin mä odotan oikeus kuin PVP. Eikö tää mun ääni kuulutussa paskassa? Vittu tää mun mikki. Kyllä tää pitäis olla. Se mun perisee reikä. No niin, joo. Jonne Servu Aulasta, eli Panther PVP. Perjantaina 8.9.2006, eli kello 20.00. Joo, tulkaa tänne, jos olette tänne. Ja häksit olisit kielletty, vaan eikö sä unohti häksit päälle? Mutta joo, IP tulee deskiin ja muuta, se olisi osa sen voimaa.